Me ollaan täällä Pommipuistossa. Tänään totta kai ollaan viettämässä meidän friendien kanssa kesäpäivää. Elikkä grillaillaan ja muutenkin nautitaan meidän lyhyestä kesästä. Mutta samalla meidän YouTubeen on tullut ihan lukuisia pyyntöjä ja kommentteja ton meidän rautakuution rikkomisesta. Elikkä viimeksi tonne laatikkoon laitettiin vain yksi käkkäri ja sen se kesti ihan törkeen hyvin. Mut nyt sitten haasteena onkin se, että kuinka monta käkkäriä tuo meidän laatikko tänään sitten tulee kestämään. Sitten me käytetään totta kai tämä ulos tuleva paine hyväksi ja keksitään kaikenlaista hauskaa sen päälle. Ja ensimmäisenä niin keilapallo. Alright! Ollaanko siellä asemissa, joka voidaan räjäyttää? Täällä ollaan valmiina, antaa mennä. Räjäytetään! Yksi panos! Palaa! 3, 2, 1! Ainakin pallo lentää. Jumalauta. Tuo miten mä jähti kovaa. Vittu, tää oli hieno. Kävi tuolla. 2 käkkäriä ei ollut mitään tälle meidän sankarille. Seuraavaksi 3 ja mites sitten sinne päälle? Olisiko se tää vanha tuttu? 20 kiloa. Tää keilapallo oli vähän hentonen. Oli liian kevyt. Tuleekohan uusi ennätys? En tiedä, se on aika korkealle kyllä se välähdemassalla ammuttu, mutta katsotaan. No niin, tuo alkaa panokset kovenemaan. Tulee meinaa 3 käsikranaattia tonne laatikkoon. Mut mitäs nostais vähän meidänkin panoksia, kun ollaan tälleen kuitenkin kesäpäivää viettämässä vähän hulluttelemassa, niin mitäs jos toi laatikko kestää? Niin vedetään tämmöstä poppamiehen nagamologia naamaa. Lusikallinen. 3, 2, 1. Ei vitsi, toi on syytty. Mikä pääsi putos se johonkin boksin päälle vai niin? En tiedä, mutta terve! 2. Se sattunut, kun olis päähän pudonnut. Joo, joku asunto. Joku tyyppi nukkuis tässä näin yhtäkkiä katosta läpi alasin. 3 granaattia, eikä vieläkään edes pyöristynyt. Ai niin, se Antin haaste. Ei! No mikä? Kansin tommonen suuti, ettei vahingoskaan lorahda. Niinpä. Paljon tätä pitää niinku laittaa? Tää on aivan. Mä voin laittaa. Oikein tarkenna siihen. Ai tollai. Voi morjesta, josta kyllä pimeetä. Älä muuta sano. Ja Antille sama vähintään satsi. Ja hei, mulla on muuten tämmönen ehdotus. Koska katsojat varmaan tykkää nähdä oikeet ilmeet. Näin. Pitäisikö me ottaa aurinkolasit kans pois? Joo, plesat pois. Niin. Joo, plehat pois, niin näkyy, jos tulee jonkinlainen tuska. Jos rupee itkettää. Joo. Hävettää tuosta niinku nössön kaveri. Kato, paukkuisi kun ei pelkkää tulisuutta. Antakaa, älä nyt perkele, laita enempää. Oh! Tästä lähtee. Yes. Ai että, kun oli hyvää muuten. Mutta oli hyvä makusta. Oho. Vähän kuin tommosta. Kurkus silleen vähän kutittaa. Joo, vähän kuin teko tommosta. Voi paska, vähän kuin tommosta tai noin niin. Vähän. Turkin pippuria, mikä olisi vähän ylivedetty. Niin. Joo, tää on tuon. Aika mieto semmonen, että aika vähän tämmönen jälkipotku tulemaan, että tossa kyllä. Tuntee tossa kielen päällä. Kyllä tää aika hauska, se rupee. Sulla auki tänne ilmalle. Kokeillaanko seuraavaksi 4 käsikranaatin?
Kieli on tulossa. Kieli on ihan tulossa. Mä se. Wow! Tää on märkä! Ei s**nä mikään jää! Kuuluisa sanonta, ei kolmatta ilman neljättä. Ei. 3, 2, 1. Jumala, auta, että lens vanne. Neljä kertaa 180 grammaa. Meillä on ollut tää sisällä noin 720 grammaa räjähdysainetta, penoa. Meillä on 1,5 kiloa vastaava määrä dynamiittia. Ja silti tää ei ois pullistunut tää laatikko. Joo, no nyt seuraavaksi ajateltiin, että me ei enää voida vaan lisätä tuota räjähdemäärää, koska siellä olisi seuraavaksi joku luokkaa 1,5 kiloa penoa. Ja se on jo niin iso määrä energiaa, että tosta voi lentää aika isoja kappaleita aika hiton kauaksi, ja se alkaa olla liian vaarallista. Joten me nyt tehostetaan sitä räjähteiden vaikutusta lisäämällä vettä se laatikko täyteen. Eli se on vähän sama kuin silloin betoniseinän kanssa, mutta tää on vielä niin kuin rajumpi tilanne, kun sitä vettä on joka puolella. Nyt vesi ajaa saman asian kuin mikä tahansa peitetty panos tai reikä, mikä on porattu kiveen. Eli meillä on kiinteä materiaali siinä käkkärin ympärillä, mikä johtaa sen energiaan sitten suoraan tuohon laatikkoon. Nyt mä toivon, että toi vesi ei prässääntyisi liikaa, vaan käytännössä olisi niin kovaa, että se olisi sama kuin laatikko, kaikki olisi ihan yhtä puuta. Hoitaa selvää. Yksi käkkäri ja laatikko täynnä vettä. Räjäytetään yksi panos! Palo! 3, 2, 1. Korkea vesisuihku. Voi sanoa, geishir, että oli niin hiljainen toi mäjäys. Geishir. Ois ollut tota niin upotettu tonne syvälle maahan toi. Kyllä. Hyvä se vaimenta. Hei, kato! Joo, se on pullistunut. On se pullistunut, voi yes. Terve! Mut on vahva! Siis nyt voin sanoa, että ollaan todella lähellä tän laatikon rikkomista. Kyllä. Nimittäin se, että saatiin tää koko laatikko jo pullistumaan, tarkoittaa, että me ollaan 50-millinen rauta väännetty kuprulle. Kaikille skeptikoille, niin ei hajonnut yhdellä käsikranaatilla ja täynnä vettä. Ja siis totta, mä voin kertoa tällainen hyvä niin kuin esimerkki. Et mä tein just uuden anturin meidän 150 tonnin puristimelle. Siinä on tämän kokoinen levy, yhtä paksu kuin tää. Ja nurkissa niin kuin mittauslaitteet ja keskelle painetaan. Niin se ei väänny yhtään sillä täydellä löylyllä. Joo. Niin sitten voi miettiä, että kuinka paljon pitää olla, niin kuin, että tää vääntyy ja jää tälläin mutkalle. Kyllä. Täytyy olla ihan älytön voimassa, varmaan 1,000 tonnia tai jotain. We'll be right back.
Sit sieltä lähetään vetele. Yes. 3, 2, 1. Tämä pala löytyy noin 50 metrin päästä meidän räjähdyspaikasta. Hei, 100 kiloa rautaa, 50 metriä. Sitten siinä on semmoinen ero, että nyt kun tämä hajosi vedellä, niin kun se on hajonnut, niin se energia on käytetty kokonaan. Että se, niin kun näin, se kiihtyvyys loppuu. Mutta jos siellä ei ole vettä, vaan siellä on monta kiloa räjähdettä, niin se räjähdys heittää niitä pitkän matkaa, jolloin tää olisi ollut monta sataa metriä todennäköisesti. Tämä laatikko vaan tuli tiensä päähän. Kaikella on rajansa.